Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa jatkamaan helluntaiajan viettämistä meidän kirkkovuodessa. Tämän päivän Jumalan palvelusta on seuraavat henkilöt toteuttamassa. Kanttorina on Tarja Luumi, suntion tehtävistä vastaa Paula Virtanen. Vesa Julin on tänään saarnavuorossa ja johdattelee uskon tunnustukseen. Hän myös avustaa minulta ehtoollisella ja minä olen Ville Kajaana. Liturgia hommat on minun kontolla tänä aamuna. Siunatkoon taivaan Isä meidän yhteistä kirkkohetkeä. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Vapaus. Voiko oikeastaan perustavamman laatuista arvoa olla olemassa? Ajatellaan vaikkapa länsimaisten maiden itsenäisyysjulistuksia ja miksi ei koululaitoksen toimintaa. Länsimaissa ylipäätänsä melkein kaikki erilaiset organisaatiot alleviivaa vapautta, siis mahdollisuutta määrittää elämänsä suuntaa kenenkään pakottamatta. Kuitenkin vapaus, näin minä ajattelen, on melko lailla pintaan täytetty lasi. Väärät liikkeet saa sen läikkymään ja toisinaan sotkua syntyy. Tähän vapauden nuoralla tanssimiseen me törmätään meidän pyhässä kirjassa eli Raamatussa, ensimmäistä luvuista alkaen. Siellä huomataan karvaskin muistutus, että me tarvitaan vapauteen itse Jumalaa meidän tukijaksi. Ilman häntä meidän lasin sisältö läikkyy. Tätä Kristus tuli myös kädestä pitäen opettamaan,
kun Jumalaan luotetaan, silloin voi olla vapaita ja kutsua jopa Jumalaa tuttavalliseksi Abba, eli iskä. On sanomattakin selvää, että kun Jumala näin on meitä yrittänyt lähestyä ja hän yrittää edelleen, niin useinkaan myö ei kuulolla olla. Näin myö toimitaan harhan eli synnin laskuun ja mieluummin otetaan vapaus omiin käsiin. Tunnustetaan seuraavaksi yhdessä iän synnit ja väärät teot synnin tunnustuksessa 712. Herra, sinä olet valo, mutta en ole katsonut sinua. Sinä olet tie, mutta en ole seurannut sinua. Sinä olet totuus, mutta en ole pysynyt sinussa. Sinä olet elämä, mutta en ole tunnustanut sitä. Sinä olet opastajani, mutta en ole totellut sinua. Ja kuitenkin, Herra, kun teen väärin ja turmelen elämääni, olen onneton ja syytän sinua. Herra, anna minulle anteeksi. Tätä pyydän Jeesuksen Kristuksen vapahtajani tähden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoaan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala poikansa maailmaan lähettänyt sitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Ystäväni, rohkealla mielellä synnit on kannettu ristille ja annettu anteeksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. Rakastankaan sinun lakiasi, kaiken päivää minä sitä tutkin. Sinun käskysi ovat alati ohjeemani, ne tekevät minut vihollisiani viisaammaksi. Olen oppineempi kuin kaikki opettajani, kun tutkin sinun liittosi säädöksiä. Olen viisaampi kuin kansan vanhimmat, kun noudatan sinun säädöksiäsi. Pahan poluille en jalallani astu, nänä tahdon totella sinun sanasi. Sinun päätöksistäsi en poikkea syrjään, sillä sinulta minä olen oppini saanut. Miten suloiset ovatkaan sinun sanasi, ne maistuvat hunajaa makeammilta. Sinun säädöksesi antavat minulle ymmärrystä, sen tähden minä vihaan kaikkia valheen teitä. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkisen. Aamen. Kiittäkää Herraa, hän on hyvä, iäti kestää hänen armonsa. Jumalalle korkeuksissa.
hiljennyt tämän päivän rukouksen johdattelemin sanoin. Herramme ja Jumalamme, kiitos vapaudesta, johon olet kutsunut meidät. Kiitos totuudesta, joka yksin tekee vapaaksi. Tee meidät lujiiksi, ettemme antautuisi pahalle silloinkaan, kun se lupaa meille helppoa elämää tai naamioituu yleiseen mielipiteeseen ja yhteiseen etuun. Anna totuutesi ja rakkautesi ohjata sanojamme ja tekojamme. Tätä me pyydetään poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Profeetta Jesaja on kirjaillut ensimmäisen lukuunsa alkulehdille seuraavasti. Kuulkaa Herran sanaa, te Sodoman johtajat. Kuuntele Jumalamme puhetta, sinä Gomorran kansa. Mitä minä kostun teidän ainaisista uhreistanne, sanoo Herra. Olen saanut kyllikseni polttouhreista, pässeistä ja syöttiläinen rasvasta. Ei minua miellytä vuohien, ei mullien eikä karitsojen veri. Kuka teitä on käskenyt niitä tuomaan ja tungeksimaan minun esipihoillani, kun te tulette kasvojeni eteen? Lakaatkaa jo tarjoamasta turhia uhrejanne. Minä inhoan niiden savua. Uusi kuu ja sapaatti, kokoukset ja juhlat. Minä en siedä teidän pyhiä juhlianne ja pahoja tekojanne. Teidän uuden kuun menonne ja juhlapäivänne, minä vihaan niitä. Niistä on tullut minulle taakka, jota olen väsynyt kantamaan. Vaikka te levitätte käteenne rukoukseen, minä peitän silmäni, en tahdo teitä nähdä. Vaikka te rukoilemistanne rukoilisitte, minä en teitä kuuntele, koska kätenne ovat veren tahrimat. Peseytykää, puhdistautukaa, tehkää loppu pahoista töistänne. Ne ovat aina sisäännössäni. Lakatkaa tekemästä pahaa. Opetelkaa tekemään hyvää. Tavoitelkaa oikeudenmukaisuutta. Puolustakaa sorrettua. Hankkikaa orvolle oikeus. Ajakaa lesken asiaa. Päivän toinen lukukappale on kohtalaisen tuttu kohta apostoli Paavalin kirjeestä Galatian seurakunnalle, kertoo hengen hedelmistä. Hengen hedelmää ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Näitä vastaan ei ole laki. Ne, jotka ovat Jeesuksen Kristuksen ovia, ovat ristiinnaulinneet vanhan luontonsa himoineen ja haluineen.
Jos me elämme hengen varassa, meidän on myös seurattava hengen johdatusta. Emme saa tavoitella turhaa kunniaa, emmekä ärsyttää ja kadehtia toisiaan. Tämän sunnuntain pyhä evankeliumi on kirjoitettuna Markuksen mukaan. Noustaan sitä kuulemaan. Alleluja, alleluja, alleluja. Fariseukset ja lainopettajat kysyivät Jeesukselta: miksi sinun opetuslapsesi eivät elä isien perimmäissääntöjen mukaan, vaan aterioivat epäpuhtain käsin? Hän vastasi heille: te tekopyhät,
Oikein on Jesaja teistä ennustanut. Onhan kirjoitettu, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turhan he minua palvelevat, kun opettavat oppejaan ihmisten tekemiä käskyjä. Te olette hylänneet Jumalan käskyn ja noudatatte ihmisten perimmäissääntöjä. Ja hän jatkoi, taitavasti te teette tyhjäksi Jumalan käskyn, jotta voisitte noudattaa omia sääntöjänne. Mooses on sanonut, kunnioita isäsi ja äitiäsi, joka kiroaa isänsä ja äitiään, rangaistakoon häntä kuolemalla. Mutta te opetatte toisin, jos joku sanoo isälleen ja äidilleen, se, mitä minun piti saada sinulta, sinun piti saada minulta, on nyt korban. Olen luvannut sen uhrilahjaksi. Te ette salli hänen enää tehdä mitään isänsä ja äitinsä hyväksi. Näin te perimmäissääntöjä seuratessanne ja opettaessanne teette tyhjäksi Jumalan sanan. Ja paljon muutakin te teette samanlaista. Ollessani Israelissa auton kuljettajana joitakin vuosia sitten kävin oikeastaan kaikki keskeiset ja historialliset kohteet läpi. Kuuntelin joka paikassa tarkoin kaikki oppaiden ja raamatun opettajien puheet. Muistan yhden matkan, jossa menimme ensin Masadaan, sieltä Enkediin ja lopuksi Qumraniin. Qumranissa oli aikanaan asunut essäalaisten yhteisö ajalaskun alun kahta puolen. Essäalaiset opiskelivat tahkkarasti tooraa, mikä on tietenkin hyvä asia. Yhteisö vaali myös äärimmäisyyksiin asti hurskautta ja rituaalista puhtautta. Rituaalisen puhtauteen kuuluivat päivittäiset pesut ja kasteet, oikeastaan melkeinpä joka välissä. Sen takia he muuten asuivat tuolla erämaassa Kuolleenmeren rannalla, jotta he olisivat tarpeeksi kaukana Jerusalemista ja sen korruptoituneesta temppelistä. Eräs yksityiskohta Qumranissa jäi erityisesti mieleen, toki niiden luolista löytyneiden kirjakäärien lisäksi, niin se seikka oli hautausmaa. Qumranin kupeeseen on haudattu arviolta 1200 ihmistä. Mikä erikoista, osa näistä haudoista on tutkittu ja on selvinnyt, että nuo vainajat ovat huomattavan nuoria. No edelleen siellä Qumranin kaivauksissa on löytynyt sellainen käymälän paikka. Sitä selvitessä on, tutkisessa on selvinnyt, että mahatautia aiheuttavat bakteerit ovat olleet kiinteä osa tuon yhteisön elämää. Syyksi epäillään nimenomaan tuota jatkuvaa altaissa kastautumista, jossa nämä ulostebakteerit ovat melko vapaasti päässeet leviämään yhteisön sisällä. Tuo päivittäisen rituaalisen puhtauden vaaliminen aiheutti siis näille yhteisön jäsenille jatkuvan mahataudin ja vei heidät lopulta ennenaikaiseen hautaan. Te tekopyhät, te teeskentelijät. No, olen oikeastaan aina halunnut aloittaa saarnani tällä tavalla, ihan vain kokeilun mielessä. Jos ei muusta syystä, niin siksi, että näin myös Jeesus teki. Hän puuttui jyrkästi ja yksiselitteisesti joka kerta tilanteeseen, kun kohtasi jotain evankeliumin tai Jumalan tahdon vastaista. Tämä keskustelu siis käytiin Galileassa, josta Jeesuksen maine oli levinnyt jo Jerusalemiin asti. Sieltä oli tullut oppineita katsomaan, mistä on kyse. He pistivät merkille, että jotkut Jeesuksen opetuslapsista
ateria ovat pesemättömin käsin, mikä olisi huono tapa olla jopa täällä meidän olosuhteissamme. Saati sitten 2000 vuotta sitten Galileassa. Fariseukset eivät kuitenkaan olleet huolissaan mahdollisesta mahataudista, vaan heidän motiivinsa oli uskonnollinen. Rituaalisen peseytymisen laiminlyönnissä oli kyse vanhinten perimmäissääntöjen rikkomisesta. Fariseukset, heidän puolueensa, edusti tuohon aikaan jonkinnäköistä tällaista koko kansan pappeuden ajatusta, kun taas saddukeukset olivat sitä vastaan. Mutta fariseusten ajatus oli, että vanhinten perimmäissääntö, halaka, eli vaellus suomeksi, koski jokaista kansaan kuuluvaa. Ehkä vähän tähän liittyy tuo rabbiinien väite, että jos koko Israel pitäisi yhdenkin sabatin, niin Messias tulisi. Tuota vanhinten perimmäissääntöä ei tuohon aikaan ollut vielä kirjoitettu, vaan sitä opetettiin suullisena perimätietona, jonka päämääränä siis oli Mooseksen lain saattaminen voimaan kaikkialla ja kaikissa olosuhteissa. Perimmäissäännöt olivat siis lain tulkinta, jonka tarkoituksena oli saada koko kansa noudattamaan lakia. Ehkä suurimpana ongelmana tässä oli se, että pappislain yksityiskohtaiset puhtousvaatimukset, niiden noudattamista, yritettiin lamentaa koskemaan koko kansaa, eikä vain pappeja. Vanhan testamentin pappeja koskeva laki luetteli useita tapauksia, jotka tekivät papit saastaiseksi niin, ettei voinut ilman peseytymistä enää käydä nauttimaan pyhiä lahjoja. Ja vanhinten perimmäissääntö luki sitten tällaiseen tilanteeseen myös torilla käymisen. Silloinkaan ei riittänyt pelkkä käsienpesu, vaan ihmisen oli peseydyttävä kokonaan. Tällaiset ylimääräiset taakat olivat silloin ja ovat edelleen evankeliumin vastaisia ja saavat Jeesukselta sen mukaisen vastauksen. Tee tekopyhä tai teeskentelijät. Oikeastaan englantiinkin tullut lainasana hypokrites, se tarkoittaa näytelmässä esiintyvää näyttelijää. Se sopiikin hyvin kuvaamaan sitä, mistä on kysymys. Ja näin kysymys tuosta ateriapuhtaudesta väistyy suuremman ja tärkeimmän kysymyksen, sydämen puhtausongelman tieltä. Pohjoitukseksi Jeesus lainaa Jesajan lukua 29 jaetta 13, joka vapaasti kääntäen kuuluu näin. Tämä kansa lähestyy minua vain suullaan ja kunnioittaa minua vain huulillaan. Sen sydän on vetäytynyt minusta kauas ja sen kuuliaisuus minua kohtaan on vain opittuja tapoja. Tuo tämän päivän vanhan testamentin lukukappale oli niin ikään Jesajasta. Kuulkaa Herran sana te Sodoman johtajat. Kuuntele Jumalamme puhetta sinä Gomorran kansa. Ja sitten Herra puhuu, kuinka hän on loputtoman kyllästynyt kansansa Jumalan palveluksiin ja kirkkovuoden juhliin. Kuka teitä on käskenyt tungeksimaan minun esipihollani, kun tulette kasvojeni eteen? Lakatkaa jo tarjoamasta turhia uhrajanne, minä inhoan niiden savua. Minä en siedä teidän pyhiä juhlianne ja pahoja tekojanne. Jumalan palveluksestanne on tullut minulle taakka, jota olen väsynyt kantamaan. Vaikka te levitätte käteni rukouksen, minä peitän silmäni, en tahdo teitä nähdä. Tuolla on profetta Jesajan aikaan, 700 ennen Kristusta, oli ehkä yleisemmässä tiedossa kuin nykyään myös toisenlainen tulkinta Sodoman ja Gomorran tuhoutumissyystä. Nuo kaupungintavallit Jumalan palveluksesta on hyvin kuuluisia kaupunkeja, joissa todella panostettiin rikkaaseen ja monivivahteiseen Jumalan palveluselämään. Vain paras oli tarpeeksi hyvä. Mutta samalla tuo kansa eli Jumalan palveluksen ulkopuolella, niin kuin Jumalaa ei edes olisi. Ja sitten jopa sorruttiin sellaiseen jumalattomuuteen, mitä kuvataan Mooseksen kirjoissa.
No Jeesus siis epäilemättä asettui tässä perimmäissääntöjä koskevassa kiistassa saddukeusten puolelle. Perimmäissääntöjä, kulttuuria tai uudempia uskon tulkintoja ei saa asettaa Jumalan sanan edelle tai edes rinnalle. Kirjanoppineiden selitykset merkitsivät tuolloin ja merkitsevät edelleen usein Jumalan käskyn syrjäytymistä, sillä tällaiset mielivaltaiset selitykset riistävät sanasta sen kärjen. Pikkuseikkoihin takertuvat yksityismääräykset estivät näkemästä ja noudattamasta käskyn ydintä eli pääasiaa. Mooses on sanonut kunnioita isäsi ja äitiäsi, joka kiroaa isänsä äitien, häntä rangaistakoon kuolemalla. Mutta te opetatte toisin. Jos joku sanoo isälleen tai äidilleen, se mitä sinun piti saada minulta on korban. Olen luvannut sen uhrilahjaksi. Te ette salli hänen tehdä mitään isänsä tai äitinsä hyväksi. Eli Jeesus menee kiertelemättä asiaan, nostaa tällaisen äärimmäisen esimerkin perimmäisen mahdollistamasta vääryydestä. Ikääntyvien vanhempien ainoa turva omien voimien ehtyessä olivat lapset. Ei ollut mitään muunlaista kansaneläkelaitosta. Jos vanhuksella ei ollut kartoitettua omaisuutta, niin kuin yleensä ei ollut, niin hän oli täysin riippuvainen lapsistaan. Lapsettoman kohtalo saattoi olla kova. Tuo sana korban, se on hebreaa, tarkoittaa lahjaa, mutta se oli saanut vähitellen aivan erityisen merkityksen. Perimmäissääntöjen mukaan ihminen pystyi antamaan mitä tahansa lahjaksi temppeli, jolloin lahja oli Jumalalle kuuluvaa eli pyhää. Tällöin lahja ei tietenkään saanut käyttää mihinkään muuhun. Perimmäissääntö oli tässä jopa tärkeämpi kuin lasten vastuu vanhemmistaan. Tuollaisen lahjan antaja saattoi tietenkin näyttää muiden silmissä hyvin hurskalta ja sai hyvän tekijän maineen. Mutta samalla hänen vanhemmansa saattoivat nähdä suurta puutetta. Eikä siinä vielä kaikki, niin kuin TV-sopissa. Lahja saattoi siirtyä temppelille vasta tuon lahjoittajan kuoltua. Eli vapaudut velvollisuudestasi vanhempiesi kohtaan ja pidät omaisuutesi niin kauan kuin elät. Tämä oli kai todella hyvä diili, kun lupaus annettiin vain suullisesti ja lasku kuitattiin vasta kuoleman jälkeen. Tämä helpompaa ja itsekkäämpää tuo hurskaus ei voi olla edes tänä päivänä. Niin, mutta mitä tuo kaikki meille tänä päivänä tarkoittaa? Nyt ollaan aivan perimmäisten asioiden kanssa tekemisissä. Miten on sinun sydämesi laita? Jos Jumala jotain ihmiseltä odottaa, niin rehellisyyttä. Ja jos sinä tarkkailet omaa sydäntäsi, niin mitä sinä näet ja koet? Mikä on sinun sydämesi tila Jumalan pyhyyden edessä? Onko kaikki kenties hyvin? Vai näetkö itse pystytetyn pyhyyden aiheuttaman parantumattoman mahataudin? Oma itse pystytetty vanhurskaus ei pystynyt auttamaan essealaisia, se ei pystynyt auttamaan fariseuksia, eikä se pysty auttamaan meitä, ei sinua eikä minua. Ne kaikki keskittyvät vain ulkokuoreen, eli siihen, miltä asiat näyttävät. Mutta Jumala katsoo tänä päivänäkin sydämeen. Hän katsoo siihen, miten asiat todella ovat. Me katsomme helposti vain yhtä päivää sunnuntaita, kun Jumala katsoo niitä kuutta muuta päivää. Siellä on sinun ajatuksesi, sieltä näkyvät sinun perimmäiset motiivisi ja siellä on sinun sydämesi sellaisena kuin se todellisuudessa on. Mikään pyhäpuku ei voi peittää sitä, minkä
Israel-muoto oli synnin tunnustukseksi Jesajan kirjassa. Saastainen niin kuin tahrattu vaate oli kaikki meidän oma vanhurskautemme. Ja me kaikki olemme kuin lakastuneet lehdet, joita tuuli kuljettaa. Israelin Jumalan palvelus ei kelvannut Jumalalle. Ja hän puhui profeetta Jesajan kautta, mitä hän odottaa oikealta Jumalan palvelukselta. Peseytykää, puhdistautukaa. Tehkää loppu pahoista töistä, niin ne ovat aina silmissäni. Lakatkaa tekemästä pahaa. Opetelkaa tekemään hyvää. Tavoitelkaa oikeudenmukaisuutta. Puolustakaa sorrettuja. Hankikaa orvolle oikeus ja ajakaa lesken asiaa. Ja nämä Jesajan sanat eivät ole vain hänen omille aikalaisilleen, koska Jumalan sana on ikuinen. Nämä ovat yhtä hyvin puhuttuja myös meille ja ovat edelleen ajankohtaisia. Ihan kohta hetken kuluttua me astumme armopöytään pyhän sakramentin ääreen, nauttimaan Herramme ruumiin ja veren. Ja sana kehottaa meitä jokaista tutkimaan itseämme, ennen kuin otamme ehtoollisen vastaan. Nämä Jesajan sanat kehottavat niin sinua kuin minuakin kysymään, mikä on suhteeni Jumalaan? Onko se henkilökohtainen, sydämeen asti ulottuva ystävyys- ja rakkaussuhde, vai onko se ulkoisten muotojen harrastamista? Vai onko Jumalan palvelukseni, niin kuin nykyään monesti sanotaan, hartauden harjoittamista, puuhastelua kynttilöiden ja älyllisen hölynpölyn kanssa? Raamattu ei muuten yhdessäkään kohtaa kehota meitä harjoittamaan hartautta. Monesti se kuitenkin kehottaa meitä rakastamaan Jumalaa koko sillä kyvyllä ja voimalla, jonka hän on meille antanut. Ja monesti se kehottaa meitä tutkimaan oman sydämemme tilaa ja sitä, mihin me olemme menossa. Rukoillaan psalmin 139 kirjoittajan sanoin. Tutki minut, Jumala. Katso sydämeeni. Koettele minua ja katso minun ajatuksiini. Katso, olenko vieraalla väärällä tiellä ja ohjaa minut ikiaikojen tielle. Aamen. Noustaan tunnustamaan meidän yhteinen kristillinen usko. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Jos paikan päällä on Lukaan tai Mallan, eli vastikään kastettujen
asten lähimpiä, niin halutessaan voi tulla ripustamaan kastepuun lehtiä. Hiljennyttään yhteiseen esirukoukseen. Pyhä Jumala, kiitos, että myös saadaan saapua jälleen sinun silmiesi alle, kukin meidän omista lähtökohdista. Kiitos, että sinä olet varjelemassa meidän kulkua, vaikkei myös sitä aina huomattaiskaan. Suo meille voimia ja kiinnostusta lähteä kulkemaan poikasi Jeesuksen Kristuksen viitottamaa tietä, näkemään siellä vapaus kahlitsevuuden sijaan. Tänään me rukoillaan kastettujen puolesta. Sinä olet kasteessa ottanut perheväkeesi ja huolenpitoosi alle Luka, Onni, Eemeli, Lottan ja Malla, Kaarina, Isohakaan. Varjele heitä läpi kaikkien heidän elämänvaiheiden ja anna myös meidän osoittaa omalla toiminnalla heille, mitä tarkoittaa se, että Jumalaa kutsutaan rakkaudeksi. Me rukoillaan näiden lasten, vanhempien, kummien, isovanhempien ja muiden läheisten puolesta. Rukoillaan heille ennen muuta vastuuntuntoa ja myös iloa nauttia uuden elämän ihmeestä ja kasvusta uudessa roolissa. Taivaan Isä, uuden elämän ihmekin on joskus päättyvä tällä puolen. Me rukoillaan pois kutsuttujen puolesta. Meidän luota on kutsuttu pois Tuula Anneli Kokki, 76 vuoden. Pertti Uolevi Huotari, 86 vuoden. Ilpo Veli Vettenranta, 87 vuoden. Aaro Tapio Hallikas, 74 vuoden. Ja Aino Anita Antikainen, 72 vuoden iässä. Meidän iloita siitä, mitä poiskutsut meille oli, ylisen suruun, kun he on nyt poistuneet. Ole lähellä ja tuo meitä lähelle surevia omaisia ja auta siten toteuttamaan poikasi Jeesuksen Kristuksen lakia yhteisten taakkojen kantamisessa. Pyhä Jumala, pidä huolta niistä, jotka sinun puolesi kääntyy, lähellä ja kaukana. Pidä lähellä heidät, jotka ei omin voimin kykene rukoilemaan. Varjele kirkkoasi, sen työntekijöitä ja seurakuntalaisia. Pysyköön kaikki tietävä ylpeys, mukaan totuus meistä poissa. Ja anna meidän puhtain sydämin jättäytyä sinun tahtosi varaan. Älkäämme katsoko kierroon vapauden suhteen. Taivaan Isä, vapauta meitä itsekkyydestä todelliseen vapauteen, eli lähimmäisten palvelemiseen ja evankeliumin eteenpäin viemiseen meidän omat lahjat huomioiden. Tänään me rukoillaan erityisesti La Palman tulivuoren purkauksen takia ahdinkoon joutuneiden puolesta.
Samoin me ristitään kädet sen puolesta, jotta maltti tällä erää riittää pandemian loppusuoran häämöttäessä, että me voidaan rakentaa taas arkea tukevimmille suunnitelmille. Laupias Jumala, katso meidän puoleen, kun me hiljasti rukoillaan meille tärkeistä asioista. Kiitos Jeesuksen Kristuksen vapauttavasta, pelastavasta työstä meidän hyväksi. Olkoon hänen työnsä joka hetki meidän tienviittana, nyt, huomenna ja kerran iankaikkisuudessa. Tätä me rukoillaan hänen nimessään. Amen, amen. Korona-ajalle tuttuun tapaan kolehti kannetaan palveluksen jälkeen on käytävän ja tämän päivän kolehti suuntautuu tässä Mikkeli-hiippakunnan alueella tehtävän lapsi- ja nuorisotyöhön sekä Jumalan palvelus elämään että kirkkomusiikkitoimintaan. Siunatkoon taivaan Isä tämä yhteistä lahjoitusta. Teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sydämenne.
kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolesta ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Kiitetään sinua tästä taivaan lahjasta ja lauletaan sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Taivaan Isä, sinä olet luonut kaiken hyväksi. Rakkaudessasi sinä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen kaikkien ystäväksi ja pelastajaksi. Hyvänä paimenena hän auttoi kaikkia ja antoi henkensä meidän puolestamme. Hän kuoli ristillä, jotta saisimme anteeksi annon ilon. Hän nousi ylös haudasta, jotta me saisimme elää ikuisesti. Hän antoi ehtoollisen Jumalan perheväen yhteiseksi kiitosateriaksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Taivaan Isä, iloitaan kaikesta, mitä Kristus on puolestamme tehnyt. Anna meille pyhä henkesi niin, että me uskoen otetaan vastaan Jeesus ehtoollisessa. Kiitos tästä suuresta lahjasta. Tämä rukoillaan hänen nimessään. Rukoillaan yhteisesti Isää meidän rukouksen sanoen. Isää meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leivämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Thank you.
Me olemme nyt ottaneet vastaan Herramme Jeesuksen Kristuksen. Hän pitääköön meistä huolta ja varjelkoon meitä kohti iankaikkista elämää. Aamen. Kiitollisuudella rukoillaan. Kaikki valtias Jumala, kiitetään siitä, että viet meistä huolta monin eri tavoin ja varjelet meidän kulkua. Kiitos ehtoollisen lahjasta. Suo sen olla meille ja arjessa myös tärkeä tienviitta, jotta me voidaan kulkea sinun poikasi Jeesuksen Kristuksen opastamaa tietä. Tätä me rukoillaan vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen, aamen. Noustaan veisaamaan ylistysvirttä. Vastaan, ottakaa matka evääksi Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Kiitokset yhteistä palveluksesta, siunausta pyhäpäivääsi, siunausta arkeesi. Palvelkaa Herraa palvelemalla toinen toisianne iloiten, puhtain mielin, sieluin ja sydämin. Kiitokset.